Moikka vaan kaikille. Ja nytten me pelataan piilosta ja voittaja saa siis 100 € ja vai saa, eli hän, niin se päättää kuka laskee. Joo, ja laskija on vaikkapa Vanilja. Ei, mä en halua olla laskija. No, ei sille voi enää mitään. Okei, ja mä lasken 50 ja mä menen tonne laskemaan. Tonne oven taakse. Niin mä nyt menen laskeen. 1, 2, 3. Minä mä menen. Hetkinen, mä sain idean. Mä oon täällä. Okei, mä en keksi mitään hyvää, niin mä menen vaikka täällä vaan tälleen makaan. No, ei se varmaan huomaa. Okei, mun taktiikka on ei mikään. Mä en vaan tiedä oikeesti minne mä menen. No, mä menen kiertelen jonnekin. Okei, mä oon täällä trailerin takana. Ja joo. Okei, mä vedän mun piiloon ja mä oon täällä trailerin sisällä. Joo, täällä mä sitten piileskin. Okei, mä en tiedä yhtään mihin mä menen. Joten joo. Siis mä en tiedä. No, mä menen varmaan sen. No, ups. Mä menen varmaan Pampulan sinne paikkaan. Hopla! No niin. Toivottavasti mua ei nähdä täältä. Okei. Mä tuon varmaan ekana hävittää sitten toi Aava. Koska mä jään oikeesti. Mä oon tässä ihan oikeesti. No, vaikka sitten. Joo, eli tähän mä siis jään. Joo. 50 täältä tullaan. Mistäköhän mä voisin lähteä eka eteen? Mä en oikeastaan tiedä. Oh my god, mitä siinä oikeesti vaan? Hiera nähty. No voi vitsit, mä tiesin, että mä oon eka. Tosi kiva. No, ei voi mitään, mä jatkan nyt etsimistä. No voi jukkura, no kaipa mä tässä sitten oottelen vaan. What? Miten mä en huomannut aavasua silloin kun mä tulin? No, kuitenkin se tänne löydetty. Enkä mä ollut vikaa. Eikös eka? Et ollut eka, mutta Kiera oli eka, mutta se oli toinen kuitenkin, kuka löytyi. No hyvä, koska mä en olisi halunnut olla eka. Ai moikka Kiera. Se ei ole vieläkään nähnyt mua. Kuulinks mä tän? Korppi, miten sä sinne oot päässyt? Ja sä löydyit. No voi papana. Ja ihan kiipeämällä.
Au! Eikä vähän sattunut. No ei sattunut. Hups, väärä suunta. Joo, ja älkää välittäkö, tuolla on tämmönen sekasorta. Aha, tää on vähän neukasta ehkä, en mä tiedä. Missä ne nyt voi vaan olla? Vilma, sut on löydetty. No voi nyt täkälää. Mut olinks mä vika? Sä olit toiseksi vika kuitenkin. No, ihan kiva. Kyllä mä nyt tästä välistä ehkä mahdun. Täällähän on porukkaa. No, juu. Jos mä sanoin, että Aava voitti, niin ei voittanut, siis Pompola voitti, mutta mä kuitenkin varmaan etin sen, koska Aava on tossa. Juu. Oikeesti, missä voi olla? Pompola, sä löydyit. Enkä, oliks mä vikaa? Joo, olit. Mä annan tässä sulle 100 €. Tai oota, mä käyn sen hakemassa. Se on ton kirjakoiran värissä. Joten joo, onnittelut. Kiitti ihan super paljon. Eipä mitään, mutta tää video taisi olla tässä ja moikka!